Tervehdys, Tommi tässä näin ja Tommys Vainalat, ja tällä kertaa meillä on hardcore-asioita, eli yksi kevään mielenkiintoisia tulevia julkaisuja on Pohjasakka-bändin Petetty EP, mikä on nyt nauhoitettu, miksattu ja valmiina menossa puristamolle painettavaksi tai jonnekin tehtaalle menossa lähiaikoina joka tapauksessa. Jammon kanssa asiasta juteltiin ja hän laittoi mulle ne biisit kuunneltavaksi ja sen tiimoilta tästä keskustellaan, mutta Pohjasakasta noin niin kuin ylipäätään, niin hehän julkaisivat tämän ainokaisen levytyksensä silloin 85, Maailma täynnä vihaa, ja tämä on kyllä ihan tosi hyvä Suomi hardcore-klassikko. Mulla on tää tämmönen Rat Bike Rock'n'Roll Bullshit Recordsin uusintapainoksena. Ihan hyvä soundinen levy ja alkuperäistä vailla on. Ja sitten vuonna 2021 niin toi Finnish Hardcore Label julkaisi tämän Pohjasakka, kidutusta ja pelkoa levyn sitten, eli heidän 86 vain kasettina julkaistut biisit, niin, ja tää on kanssa aivan erinomainen 80-luvun hardcore-levytys. Liekko sitten tuon levyn tiimoilta, niin Jammo saanut sitten päähänsä perustaa tai kasata Pohjasakka uudelleen. Hän toki nyt on ainut alkuperäisjäsen siinä, ketä soittelee. Tästä pitäisi varmaan hänen kanssaan tarkemmin haastattelua vaikka tehdä, kun toi levy jossain kohtaa julkaistaan. Itse asiassa Puntalassa viime vuonna näin Pohjasakan siellä isolla lavalla soittamassa, ja ne uudet biisit ja nämä klassikkobiisit kyllä soljuvat niin kuin tosi mukavasti siellä keskenään, ja uudet biisit ei sillä tavalla niin kuin erottunut mitenkään niistä alkuperäisistä biiseistä, mutta ehkä se iso lava ei ollut niin kuin paras mahdollinen paikka sitten Pohjasakalle, ja nyt huhtikuussa Pohjasakka ja Aivoproteesi on lähdössä kolmen keikan kiertueelle, niin kyllä ajattelin vähän, että kyllä lähtisi Jyväskylään katselemaan sitten semmoiseen pienempään paikkaan, niin varmaan pääsee bändikin paremmin oikeuksiinsa, ja jos vaikka siellä jonkun haastattelun pätkän tekisi sitten Pohjasakan ja Aivoproteesiltakin on uusi levy tulossa, niin molempien kanssa voisi jotain tämmöistäkin viritellä. Joka tapauksessa Jammo laittoi mulle siis noin EPn biisit digitaalisesti kuunneltavaksi, ja tuossa lopussa sitten laitetaan pätkää yhdestä biisistä tulemaan, ja niitä mä oon nyt tässä viime päivät kuunnellut ihan moneen kertaan, ja kyllä mä oon niistä pitänyt. Tässä on aina semmoinen riski, kun tämmöinen vanha 80-luvun bändi kasaantuu uudestaan, ja silloin on kertynyt sen 40 vuoden kokemus sen jälkeen, niin sitten halutaan ehkä jotain uutta, että ei haluta sitä semmoista vanhaa, mitä oltiin silloin, ja sitten tahtoo tulla sitä metallista soundia sinne muun mukana. Ihmiset kasvaa, maailma muuttuu, mutta onneksi Pohjasakka tällä Petetty EP:llä on kyllä pitänyt sen 80-luvun hardcore soundin, ja ei ole metallia sitten mukana ollenkaan. Eli aika lailla jatketaan niillä linjoilla, mihin silloin 80-luvulla jäätiin. Eli musiikki on ihan tämmöistä puhdasta suomi-hardcorea, ei mitään kaahausta, vaan ihan semmoista mukavan tempoista hardcorea, ja ja bändi ei yritä olla mitään enempää kuin se onkaan. Ei yritä mitään hienostelua siinä. Biisit on ihan simppeleitä. Suurin muutos on oikeastaan siinä, että Jammon lauluni on aika lailla erilainen kuin silloin nuorena hemmona 80-luvulla. Et siinä on niinku se suurin muutos, ja ainakin nyt mitä itse kuuntelin sitten tätä EPtä, niin soundit oli kyllä aika hyvät siinä. Eli siellä EPllä tulee olemaan, kyseessä nimenomaan tulee olemaan 7-tuumainen EP, niin 5 biisiä. Biisien pituudet vaihtelee minuutti 11 2 minuuttiin, eli aika sopivan mittaisia, ja kokonaiskestoa on 8 minuuttia levyllä, ja näiden biisien nimet on Petetty, Rikkaat rikastuu, Paska poke, Kansanmurha ja Alkoholisti. Ja nämä biisin nimet kyllä kertoo aika lailla, mitä se sisältö sitten tulee näissä olemaan.
nämä sanotukset olisi kyllä voinut olla ihan silloin 80-luvulla ja ehkä se paska pokebiisi varsinkin niin kuin viittaa siihen, että nuoret ei pääse sisään jonkin ravintolaan, niin kuulostaisi vähän niin kuin sen tyyppiseltä meiningiltä, mutta mistäs minä tiedän, kun ne ravintoloissa juuri käy. Mutta täytyy sanoa, että kun se koko EP on se 8 minuuttia, niin se on aika lailla sopiva annos, niin kuin hardcoressa yleensäkin semmoinen EP-mittaan sopiva annos kokonaisuutta. Ja tehdäänpäs kuulkaa nyt silleen, että otetaan tähän loppuun sitten pätkä kansanmurhabiisiä ja laitetaan tää soimaan ja sanotaan, että kiitoksia katselemisesta ja hankkikaa ihmeessä Pohjasakan levy, kun se tulee. Rajoitetusta painoksesta kuitenkin tulee olemaan kyse. Kiitoksia ja moi! Kansanmurha! Kansanmurha! Ihmiset ei tiedä, mitä pian tapahtuu. Kukaan ei voi ymmärtää. Jos tätä lavalta ja kansanmurhaa, emme halua nähdä sitä päivää. Kansanmurha! Kansanmurha!